Lähdetään kurkistamaan, miltä Vain elämää-ohjelman uusi kausi näyttää. Tähtiartistit on saapunut paikan päälle ja heitä kuvataan ihan just, ja haastattelut alkaa ihan kohta. Jahas, tietenkin meidän Suomen huippuartisteilla täytyy olla Suomen huippumeikkitaiteilijat mukana. Of course! Raju Remmi, vai miten se menee? Nyt kun pääsi oikeasti tänne niin kuin Satulinnaan tekee ton Vain elämää -kokemuksen ja vielä niin kuin toiseen kertaan, niin nyt se oli vielä vähän silleen rennompaa, niin tavallaan mä tykkäsin tästä jopa vähän enemmän kuin siitä. Kaikilla on hyvin samanlainen huumorintaju ja kukaan ei ole sellainen hahmo ylitse muiden, jota pitäisi jotenkin niin kuin katsoa silleen ylöspäin päin. Eli Viki ilmeisesti tarkoitti sitä, että kukaan ei ole diiva tällä kaudella, mutta hei, täältähän löytyy ruokaa. Mä olin niin on...